Tervehdys kaikille katsojille. Tänään me pelataan Minecraft Hardcore. Ja tosiaan siis mä just vahingossa vähän hankin resursseja ja unohdin laittaa kuvauksen päälle, mutta ei anneta sen haittaa. Joten aloitetaan. Noniin. No, mä en tarvitse nyt sua. No, mikäs mä otas tehdä beissi? Mä vilkka teitä. Olisiko vaikka beissi tolle saarelle? Tosiaan, tää on hardcore. Hardcoressa, elikkä siis jos mä kuolen, niin no, se oli siinä. Mä palaan tänne maailmaan enää. Voitaisiin rakentaa pikkunokka, voisin rakentaa vaikka pienen dirttitalon tähän ja no, mennään vaikka mainaamaan vähän, niin sitten jossain vaiheessa vähän paremmin talon kuin jossain vaiheessa. Laitetaan tähän vähän tilaa ja hakataan dirtti. Noin, ehkä tää ei kun väärä nappula. Ja paljon minäkään hetken, niin ei saa näin kontrolleja. Haluaisitteko, että tekisin Terraria-videoa? Tai jostain muusta videoa. No vetää vaikka tää review vielä loppuun. Noin. Tää nyt tähän semmonen pienimuotoinen dirttitalo. Elää jakso tää dirtti loppu. Aina. Ehkä mä voisin vaan rakentaa niin suoraan vähän isomman talon. Tässä videossa vaikka rakentaa taloja ja mennään vähän mainaamaan. Sitten tehokka crafting table ja sitten niin ei tee ihan kaikessa. Jätetään vaikka tolle. Ei. Tehdä sen kaikessa kun nyt kömpelä näihin tehdä jotain. Tehdään vaikka crafting table vaikka tohon. Sitten tehdään vähän tikkuja. Niin, ja tehdään toi puulapio. En tee mitään järeempää lapioa. Ai, mikäs mun pitikään sitten tehdä? Ai niin, sainkö? Noin. Sitten puretaan tää. Mitä te muuten haluatte 30 000 spessun? Mä en oikein tiedä mitä te haluatte. Miksi spessuks, niin ilmoittakaa vaikka.
Arvostaisin sitä paljon, jos tilanne sitten vielä vähän arvostan, että on tilanne tämän kanava. Sitten muuten voitais itse asiassa sittenkin, niin mä voisin vaan rakentaa ja mennä mainaamaan. Niin mä voin tehdä ton koodin sitten ilman, että kamera on päällä. Ja munhan tarvitsee muuten tehdä toi kivi, toi puulapio. Ja mä pystyn tekemään, eikö siis hakku, niin eihän mä pysty mitään hakkaa. Ilman. Tässä katsotaan kuinka pitkälle tää sarja niin nyt etenee. Noin. Ehkä siinä nyt. Aha, nyt tulee muuten yö. Pitää nukkua pois. Noin. Kauniita unia. Sitten noin. Sitten noin. Ei kun noin. Ja sitten voitais tehdä muuten yksi juttu vielä. Tehdä vähän lisää tikkaa, niin ei kuitenkaan koskaan ottaa niin liikaa. On kyllä niitä jossain vaiheessa liikaa, mutta voitais käydä hakkaa nopea lisää vähän puuta. Moi. Moi lampas. Miten kaikki määkii mulle? Luuleeks ne, olisiko täällä kylää? Ei tuolla on Kurpitsoi. Eiks Kurpitsoi oo kylän lähellä aina? Tää on laavaa. Hiiltä. Hiiltä me tarvitaan. Hiiltä me tarvitaan. Tässä on nyt kyllä. No onhan siellä. Lavaahan siellä. Mulla muuten alkaa tulla vähän nälkä. Yhtäkkiä. Puuta ja sitten äkkiä laitetaan nälkeä grilliin. Tai sitten tekee puuni. Tästä velka tää puu. No ja sit lähti. Mie en kuitenkaan halua kuolla. Tuossa mitä aikana, niin taisi tää aika nopea sarja, jos kuolen nälkään. Miksi mä jään tuohon ponttimaan nyt kiinni? Ei. Tuosta kiveä. Tuu. Tuu kiveä. Pakko tässä soihtui. Ei näe, tulee, onko sitä kiveä siinä missään. Oi se kive. No.
Kivi. Kive. Nyt tehtiin. Siellä ruokaa tänne niin olisi. Uuni. Tuolla pakka tehdä itselleni puutta, josta me tehdään. Ottakaa tässä läpi tiedoksi niin polttoaineena, jos ei ole vielä mitään, jos ei ole hiiltä tarpeeksi. No sillä välin kun noin paljon ei me voi enää juosta, mulla niin näillä. Mä en tonne kyllä. Ait. Voitais käydä hakeen tuolta vähän lihaa. Voisi ottaa tosta sokeriruuat. Noin, ja nyt on niitä. Ei, pistää sitä vähän kasvamaan vähän. Ja nyt sitä ruokaa. Siinä on se yksi, mutta se ehkä voi olla se kylä tuolla. Niin kenen kattoo? Koska jos siellä olisi niin toi seppä, niin se olisi erittäin hyvä. Tai toi blacksmith. Oliko se nyt? Niin siellä voi olla timantteja. Se olisi aika hyvä, jos olisi timanttimia. Tai on niin näin alkuun. Ja otan tästä ruoat. Niitä ei tiedä koskaan milloin niitä tarvitsee kirjoihin tai muuhun. Tässä nää on nyt niin. Mä uskon, että jos tässä on kyllä. Jos Kurtsen lähellä on niin kyliä, niin mä uskon. Että se on tuolla päin. Hei, olisiko kirsikkapuita? Ei taida olla kirsikkapuun vuori. Tai ylipäätään tää tässä mitään kylää. Ei tossa ei oo mitään ravinee. No tossa on vähän isompi luola. Olisiko siellä ollut rautaa? Hei, oliko se lasuriittia ainakin siellä? Olisiko tässä missään niin rautaa? Tuo ainakin on helposti otettavia hiiliä. Miksi tää hyppii tää? Hypitsä säikää. Vähän kuumottaa, kun tää on kuitenkin hardcore. Ja sitä... Niin jos nyt tän kuolen, niin... Se oli sitten siinä. Katsotaan. Joo, ei täällä ole mitään. Tässä luossa ei ole mitään hätää tuollakaan. No mitäpä sitten tämä en ole käynyt. Ei kun tohon niin saadaan isompi alue. Tää kokisi vähän syvemmällä. Mutta päättyykö se vaan tohon? Ei pääty, se jatkuu tonne. Kuinka? Hei, siellä olisi rautaa, mä näin. Noniin. Edistytään. No, tässä
sarjassa olisi tarkoituksena hankkia ainakin Ender Dragonin muna. Yritän ainakin. Niin, katsotaan nyt kuinka pitkälle tämä niin hardcore-sarja menee. Sitä ei ikinä tiedä, päättyykö matkamme jossain vaiheessa vai onko se ikuinen matka. Ne raudat mä ainakin haluan. Jep, rautaa siellä. Liiso. Ei, enää jaksa sanoa, että tässä on 3 vuotta. Siinähän oli vaan 3. Eikö siis 2? 3 olisi ollut kaikissa paras, jos on timantteja. Tai siis rautahaku, niin jos timantteja olisi löytyisi, niin... No johan tää menee. Siis onks tää tips? Noin. Kuinka saadaan me ollaan? No 6 jo. No, eiköhän jättää tämä video niin tähän näkymiin. Se olisi seuraavassa jaksossa niin late. Moro!